muutos2011.fi. Niin. Niin, tässä oli oikeasti joku homma hengitte vissiin. Eli silloin kun mä olin pikkunen, niin mä olisin mieluummin pelannut pokeria kuin tehnyt korttitemppuja. Ja kaverit oli just sitten semmosia, että ne halusi tehdä korttitemppuja ja minä en olisi halunnut tehdä korttitemppuja ja kerran oltiin pelaamassa pokeria ja kaverit rupesi sitten vonkumaan, että he haluaa tehdä korttitemppuja ja mulla piti nyt, olin nuori, niin piti sekoittaa ne kortit ja mä yritin sekoittaa ne ässät sitten sinne pakan väliin ihan mihin sattuu ja sekoitin aika kunnolla omasta mielestä ja ensimmäinen kaveri otti sen pakan kätteen ja sanoi, että joo, kaikista helppo tapa löytää ässä on tuo, että sieltä kääntyy tommonen yksi tommonen niin sanottu osoitinkortti, eli tässä tapauksessa 7. Eli lasketaan vaan 7 korttia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eka S löytyy sieltä. Ja toinen kaveri sanoo, että vituut, että liian hiasta. Että kaikista helppoa on, kun se S kääntyy niin kuin itekseen. Niin näin. Sitten kolmas kaveri sanoo, että joo, että meillä on jo kaksi on niinku pöydällä. Ja että hän yleensä houkuttelee se S esiin, eli hän tavaa se, eli R, U, U, T, U, Ä, S, S, Ä, N, Y, T. Ja se tulee se ruutu S sieltä. Näin. Sitten hän antoi sen pakan mulle, että eti sinäkin se. Kato sinäkin eteen se S. No minähän yritin ja minä sitä osoitinkorttia yritin katsella ja ei löytynyt vielä. Sitten eikä ollut kääntynyt se S itekseen ja yritin tavata sitä S. P, A, T, A, Ä, S, S, Ä, N, Y, T. Nyt ja se ei, tietenkään se ei tullut se S. No mä sanoin kaverille, että kun tämmönen pokerin pelaaja, niin mulla on yleensä tämmönen fiilispohja tässä hommassa. Että mä tykkään tunnustella, että missä, tai niinku sillain niinku fiilistellä, että missähän se saattaisi olla se kortti. Mä rupesin pistämään kortteja niin 2 pakkaan. Kaverit kahtoi pikkusen ihmeestä, mitähän vittu se hommaa. Mä sitten sanoin, että joo, että no en usko, että se on tuossa pakassa S. Sitten voisin jatkaa sitä hommaa ja kaverit siinä kahto jo kelloa, että mitään vittua ja tuo katse on pöliä ja no ei se ole kyllä tuossa pakassa se kortti. Sitten mä jatkoin ja kaveri menisi jo hermostua, että mitään vittua. Sitten ne lopussa ne niinku rauhoittui, kun mä sanoin, että joo, että minä taisin löytää se S, että se on tuossa noin. Sitten mä sanoin niille, että joo, että eihän tämä on mitään, että mä niinku S löytänyt, että mä pokeripelaajana, niin minä kahtelin vielä värisoron tuohon niiden pakkojen päälle. Ja muutos 2011. Joo. Joo.